naisten maajoukkueella on ollut hyvä valmistautuminen. On kahteen osaan leiritettiin. Ensi vaiheessa leiritettiin pelaajia, joilla loppuivat nämä sarjapelit. Et siellä oli mukana kaksi maalivahtia, kaksi kentällistä pelaajia peurumassa 3 päivää. Hyvin tiivis, hyvä setti. Viime viikko sitten vietiin Vierumäellä. Isommalla ryhmällä oli 4 kentällistä, 4 maalivahtia. Ja voi sanoa, että oli ihan hyvä tapahtuma. Oli raskas. Meillä oli harjoittelu siinä jopa 5-6 tuntia päivässä ja sen tietää, että sellaisen rupeaman jälkeen niin ollaan koko lailla väsyneitäkin. Mutta nähtiin se tarpeellisena valmennuksen suunnasta, että tämä viikko pitää tehdä hyvin. Ja onnistuttiin mielestämme siinä sunnuntaina sitten leirin päätteeksi iskettiin joukkue kiinni. 3 kentällistä, 18 kenttäpelaajaa ja 3 maalivahtia, jotka lähtee kisoihin. 2 välipäivää ollut, jokainen pääsi vähän lepäämään ja tapaamaan omia läheisiä kotona. Ja tänään tuossa on yksi jäävyö viety läpi. Joukkueen keski-ikä on siinä noin 24 paikkeilla. Ja just tuohon viimevuotiseen olympiajoukkueeseen, niin 10 ja 10. 20 pelaajan maalivahtiluku otetaan mukaan, niin on puolet ja puolet. Kenttäpelaajien osalta on tilanne se, että viime kevään joukkueesta on 8 ensikertalaista. Se on 10 ensikertalaista, 8 olympiakävijää. Maalivahdista 2 on sitten olympiakisoissa mukana ollut. Joukkue lähtee hyvin ennakkoluulottomasti kisoihin. Maailmanmestaruuskisat järjestetään, niin tietysti on tavoite kilvoitella maailmanmestaruudesta. Muuten sinne olisi turha lähteä. Selvä asia on tietysti, että Kanada ja USA on ehdottomia ennakkosuosikkeja, mutta pelaajille on kuitenkin annettu lupa tavoitella ihan mitä tahansa, että mitään henkisiä esteitä, jarruja ei valmennusjonon suunnasta anneta. Jos pelit lähtee kulkemaan, niin kannustetaan sitten vaan ottamaan vaikka mitä mitaleita, kirkkaampia, niin mitä me tiedostetaan kuitenkin se, että bronssin voittaminenkin on ihan realistinen ja haasteellinen asia. On Ruotsi, Venäjä, Sveitsi, niin ovat kovia joukkueita ja varmasti joudutaan niiden kanssa. Ja ihan kaikkien kanssa, Kazakstanin kanssa myöskin tekemään täyspäivä, että sieltä voittoja otetaan. Mutta kaikki on mahdollista. Yksi peli suuntautaan toiseen voi merkitä paljon. Ja on, kuten nyt katsotaan miestenkin liigassa, niin kaikki on mahdollista, ettei näitä etukäteen, näitä SM-liigamitaleitakaan ole postitettuja. Kyllä siinä plussi on näyttänyt aika hyvin sen, että nämä ennakkoasetelmat joskus, niin ne horjuu. Ja kyllä meidän vahvuus on varmasti siinä joukkueen pelaamisessa. Ja pelirohkeus, nopeus. Pystytään viisikkotasolla liikuttamaan kiekkoa hyvin. Pidetään luistelu vahvana ja ollaan kamppailusahneita ja halutaan voittaa. Ennen kaikkea ahneus voittamiseen lähtee näistä ihan yksittäistä tilanteista, yksi pelaamisesta, maalintekoon, kaikkeen näihin. Ja hyvä maalivahtipeli. Kyllä me lähdetään sinne kunnianhimoisen tavoitteen ja tavoittelemaan menestystä. Ja katsotaan sitten kisojen jälkeen, mitä on. Mitä on. Ehdoton tavoite.